No niin, moro. Moro sinne. Kenää käsiliikkeet oli, en tiedä. Mutta tässä olisi nyt sitten asuntovideo. Mä oon siis blogin puolelle tehnyt postauksia tästä mun kämpästä sillä tavalla, että mä oon niin kuin kuvannut tän silleen niin kuin huone kerrallaan, eli siis tila kerrallaan. Eli mä oon kuvannut niinku alkovia, kylppäriä ja bla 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 niin edelleen. Niin mut ne on ollut jotenkin silleen, että kun ne on vähän niinku yksityiskohtaisemmin kuvattuna ja sit kun sitä kokonaiskuvaa ei oo saanut eikä sitä pohjaa, niin sit mä ajattelin, että se on ehkä helpompi tässä videolla sitten niinku hahmottaa, että millainen tää asunto niinku sit oikeasti on. Ja ennen kuin mä päästän teidät katsomaan ton tosi hyvin tehdyn videon mun asunnosta, niin mä kerron muutaman faktan tässä alkuun tästä kämpästä. Siis tää on 33-neliöinen, valmistunut vuonna 2015, olisiko toukokuussa. En oo siis ihan ensimmäinen asukas, että mä muutin tähän 2015 syyskuun lopussa, lokakuun alussa siinä suurin piirtein muutin tänne. Ja tää on siis tupakeittiö Alkovi-systeemillä tää pohja. Ja niin tää koko alue on siis ihan uutta aika lailla. Et mä asun siis Tampereella tässä Vuoreksessa. Mut joo, mä päästän teidät nyt nauttimaan tosta mun asuntoesittelystä. Että tervetuloa mun omaan yksiöön.